Mä oon aina potentiaalinen surmaaja. Se elää minussa aina. 911, what's the location of the emergency? I think we have shooting down at this elementary school. We're in the classroom. My children are just scared. Okay. Kun kaikki on teloitettu, mä soitan poliisille ja kerron, kuka olen. Mun lapsuuteen liittyy massiivinen trauma. Mä olin se hyväntahtoinen kiltti poika, joka ei koskaan lyönyt takaisin. Kiusaaminen lisääntyi vuosi vuodelta ja alkoi saada rajumpia piirteitä. Rupesin miettimään, miten mä selviydyn. Sisälläni tapahtui jotain. Kun selviydyin, kokemukset ovat jalostuneet pääosin voimavaraksi.